Tämä on naurettava tunteiden huipaus. Sinä turpa paska. Mitä hitaammin tippuu, sen paskempaa tulee. Hei siellä Kani! Kani, onko siellä kaikki kakossa? Se on puh! Ei enää tänään! Tällä kertaa hän ei ole selvä! Kiitos Nallepuh! Nallepuh! Missä sinä tänne tulit? Missä sä tulit? Takaovi oli auki. Enkä takaove no, sitä mieluummin haluat käyttää. Se takaovi! Olisikohan siitä liikaa vaivaa, jos Lainaisin pikkuriikkisen munaa. Juuri niin, sillä minulta se näyttää loppuneen. Panna puh, poika! Oh, you touch my tralala. Minulla ei nyt tällä hetkellä ole lainkaan hunajaa. Mitä? Tuossa on hunajaa. Missä? No vittu mieti.